tilaa kanava ja juttuja riittää. Tästä asiasta kertoo ohjelma 27 vuoden takaa. Kymmenet ihmiset ovat toivoneet sitä uusintana. Työnnä nyt se pyörä kotiis. Miksi mä ajas? No kun sä oot juovuksessa. Täh? Sä oot humalassa. No ei ole pitkä matka. No ei ole pitkä matka työntää. Varokaa hei! Ovi herra! Juopon elämässä itku ja nauru ovat niin kuin sisar ja veli. Elämän riemu ja huikea uho, ne saattavat hetkessä mennä nollille, joko omalta tai jonkin vastaantulijan kohdalta. Tässä vaiheessa suomalainen vaatii toimenpiteitä, huutaa avukseen poliisia. Eikä tästä kaavasta poikkea edes lehdistö. Kun ei kansan lellikkiä, rattijuoppoa uskalleta panetella, paineet sälytetään poliisin niskaan. Pois poliisi puskasta kirjoittaa Uusi Suomi pääkirjoituksessaan. Pois puska poliisit. Pois kyttäilevät poliisin siviiliautot. Poliisi näkyväksi ilmoittamalla valvonnasta vaikka teiden varsille asetetuilla kylteillä. Mielenkiintoinen ehdotus. Me päätimme kokeilla. Pystytimme kilven ja poliisi aloitti ratsiansa. Niille, jotka tunsivat ajavansa päihtyneinä tai joilla oli muuta salattavaa, varasimme mahdollisuuden kääntyä ennen pysäytyspaikkaa sivutielle. Tie on nimeltään Ansatie. Se ei johda minnekään, vain umpikujaan teollisuuslaitoksen portille. Kiitoksia. Kiitos. Vähän reippaan. Kiitos. Uskomatonta meni omaksi linnan pilkkoon, vaikka näkyä on tapahtunut. Tässä poliisi valvoo nyt näkyvästi ratsiastaan ennakolta ilmoittaen. Niinpä puhallukset näyttävät nollaa. Kansa on tänä päivänä harvinaisen selvänä liikenteessä. Ansatielle, tielle, jolle lauantaina aamupäivällä ei kenelläkään pitäisi olla asiaa, on jostain syystä juuri tänään yllättävän paljon menijöitä. Huomasitteko tuon varoituskyltin tuossa 500 metrin päässä? En. Siellä lukee poliisin alkoholiratsia 500 metriä. Ei, mä huomasin poliisit. Vasta poliisi. Ei, mä huomasin poliisit jo. Just. Paljonko ootte juonut? Otin viiniä eilen, siellä mä MM-kilpailua katsellessa ja olutta mukana. Määrästä ei ole ihan muistikuvaa. No, ei niin sanottavasti, että olisin ratsiaan joutunut. Just. Paljonko se näytti tämä mittari? 1,8 näyttänyt. Se on aika huono homma. Tuntuu hullulta. Joo. Mitenkäs te periaatteessa suhtaudutte juopuneen ajamiseen? Mä olen periaatteessa sitä varten, että ei ajeta. Ihdottomasti ei ajeta. No mitenkäs se nyt omalla kohdalla lipsa? Tuntuu hullulta. Kerta kaikkiaan hullu. Mitä arvelette teille nyt tästä aiheutuvan? Mä luulen, että menee ammatti. Mikä teidän ammattinne on? En sano. Jos se ammatin päälle käy, niin kannattaisi olla vähän tarkempi näissä asioissa. Sitä ollaan oltu ja herätyskello soitti aamulla, että lähdetään. Ja minä läksin enkä ajatellut sitä, että olin illalla viiniä nauttinut. Niin, mutta mä tarkoitan, että kun ammatti voi olla tämmöisen tapauksen päässä, niin kannattaisi miettiä, että on nauttinut. Sitä just. Just joo. No, toivotaan teille nyt mahdollisimman hyvää tästä eteenpäin. Ainakin selvisitte mahdollisesta onnettomuudesta, joihin rattijuopot ovat hyvin alttiita joutuneet. Kyllä. Et siinä mielessä, jos tästä kärrystä jotain
valopuolia löytyy, niin edes se. Katsotaan, mitä varjopuolia löytyy. Tätä rattijuoppoa ei edes tienvarteen pystytetty varoitustaulu pelastanut. Jätämme nyt poliisin jatkamaan julkista joukkotarkastustaan ja siirrymme Ansatielle selvittämään, miksi umpikujaan on niin runsaasti menijöitä. Tällä kääntyjällä oli sovittu tapaaminen. Tien nimeä hän ei tiennyt, promilleja oli 0,2. Tässä on vielä mies ratissa, kun poliisi pysäyttää Ansatiellä, ryömii vieressä istunut nainen ohjauspyörän taakse. 0,2 promillea. Varman päälle pelataan tässäkin. Veressä 1 promillen 10:10. Miksi käännyit sivutielle? Minä hän tuli autopurkaan, mua täältä niin autoihin osia. Autopurkaan mua? Joo, autoihin osia pitäisi saada. Ja ootko ennen käynyt tässä? En ole. Joo, tässä on nyt useampikin puhallus suoritettu ja 0,2 näyttää jokainen, että semmoinen lasku humalaa vielä. Yli vuorokausi on kulunut siitä. Mitä tämä mielestäsi kertoo ja osoittaa tämä? Tämä ei yli vuorokausi. Niin. Näköjään pysyy veressä aika pitkään. Kannattaa muistaa vastaisuudessa. Kyllä, näin on. Näytän paikkoja näitä tytöt, kun on muu. Seksi on syy. Mä olin vaan toi taulu, joka tossa oli. Ei mitään tekemistä toisiinsa. Joo, kun täältä 0,2 promille jo löytyy vielä. Olet nyt Ansatiellä. Niin on. Miksi käännyit tänne? Nyt mä näen sen puhdastaulun siellä ja mä ajattelin, että voi jotain löytyä, kun mä eilen otin kerran pikkasen. Käännyin tänne. Varmuuden vuoksi. Kun vaaditaan tällaista poliisin näkyvää valvontaa, niin sillä ei nyt sit sanottavasti rattijuoppoja saataisi kiinni. No, ei ilmeisesti. Paljon koti teille? 0,5 promillea. Ja mitä näytti nyt? 0,1. On kello 10:15. Joo. Ootko aikaisemmin joutunut tämän kaltaisiin? Joo, mä puhalluksessa ollut useammekin. Ja rima on heilahtanut. Joo, rima heilahti kerran aika rankasti 0,49. Ajokunnossa ei kyllä näytä mitään vikaa olevan. Tällä kertaa turha pelko, mutta... Se on aina toi, että kun tuota noin edesnä iltana pikkasen vaimon kanssa nappailee, niin... Joo, täytyis tota... Pitää mielessä kuitenkin se. Näyttikö se mitään? Ei tää näytä. Minkälaisia selityksiä tarjottiin, kun käännyttiin umpitielle? No siinä oli esimerkiksi sovittuja tapaamisia täällä umpitien päässä ja auton korjaamisia ja jopa pissalle menoa varten oli käännytty sivutielle. Ynnä muuta sellaista. Suomalainen on hyvä keksimään näitä hätäpaikat. Kyllä on. Täytyy sanoa, että monta kertaa tuli mieleen, että olisi ollut niinku taipumuksia vähän muullekin alalle kuin varsinaiseen ammattiin, mitä nyt sitten tekeekään. Mitä sanoo kaiken nähnyt ja paljon kokenut Heikki Seppä? Tavat eivät ole juurikaan muuttuneet noista ajoista. Huono omatunto, kun kolkuttaa, niin se saa ihmiset tekemään erilaisia väistöliikkeitä. Ja aika moni on selvästi ollut tietoinen siitä, että riski on olemassa, kun on lähdetty liikkeelle. Tämä on siitä huolimatta otettu se riski. Nimenomaan siitä huolimatta riskillä liikkeelle. Nyt on lauantai-ilta. Montako rattijuoppua mahtaa tällä hetkellä olla liikkeellä? Koko maassa vähintään 10-20 000.
Käräytättekö kännissä ajelijan, jos semmonen sattuu kohdalle? Aivan varmasti. Minä ilmiannan aina. En tunne myötätuntoa pätkääkään.